Alieni tapas se! On herkullisen näköinen. Oikeesti. What? Tää toi androidi tekee, se hölkkää paikallaan tuolla. So fucking hype for aliens! Aliens are the best, the androidi. Aliens. The fuck are you doing, man? No, okay, there's that. Eh, bitch. Yeah, tuu vaan tänne niin. Mä kosken tähän tietokoneeseen. Ei perkele. Okei. Okay. Fuck, toi, sitten toi ja toi. Hyvä, hyvä, yes. Ja onko ne päällä? Onko ne päällä nyt? Oliko se siinä? Toi save station. Anna mä saveaan, please. Saanko seivata? Joo, okei, okay, hostiles are nearby. Aivan sama, mä haluan seivata tähän, mä haluan mennä pitkään matkaa uudestaan. No niin, herra robotti on siellä, niin ihan rauhassa meikäläinen lähtee pois. Ois meikäläinen. Joo. Alright. Okei, okay. Tosta ei pääse varmaan. Ei tietenkään. Kai me nyt voidaan lähteä pois, eikö vain? Joo, hyvä. Ei! Juokse! Ai. Mä viime kerralla kuulin sen alienin äänen. Niin siitä mä älysin, että ei hitto, tossahan on tommonen. Nyt pitääkin olla varovainen. Limsaa tosta noin. Ai että. Ja matka jatkuu. Strange. Joo, niin on. Sä kuolaat siihen lattialle, hei. Jos mä ammun sen, se alieni kuulee. Jos se ampuu mut, se alieni kuulee. Aaaaah! Idiootti! Nyt on kaks. Nyt on kaks. Nyt on kaks! Jep. Voi voi. Sittenhän me tehdään näin, että emme voi pipe-bommi flashbangi, sillä me mennään. Jep. Onneksi seivasin, koska muuten joutuisin tulee sieltä kilsan päästä. Mä voin mennä täällä. Joo, tämähän käykin oikein. Oh. Mitä siellä oli?
apua. Mitä mä tein teille? Mä en tehnyt teille yhtään mitään. Mä olin hiipimässä pois. Täällä on tämmönen hälytys meneillä ja te kaksi sankaria tutte sitten tänne ja päätätte vaan ampua mut. Ja ihan sata varmasti, kun te ammutte mut, niin heti seuraavaksi alieni tulee ja syö teidät. Hyvin tehty jätkät, te ootte ihan vitun hyviä tyyppejä oikeesti. Katsotaas nyt, jos mä menen tuolta ja menen tosta, niin sit mun pitää vaan vasemmalle jo kovalla sprintillä tonne. Okei. Okay. Ensin ilata itsellä. No, käytä se! Noin. Itse asiassa tuu tänne. Ai se alieni lopetti jo. Fuck. Menkää sinne kattele. Ei ihan rauhassa vaan. Mitä? Mä menin väärään suuntaan, mä tiiän. Tonne noin. Joo, back off, mä meen, mä poistun. Mä häivyn. Ahistaa! Mitäs nyt? Onks nyt pommi? Okei. Okay. Ne räjähti. Mis me ollaan? Mitään hyödyllistä. Suklaavalukka. Okei. Okay. Joo. Tonne. Noin. Mutta... se on lukossa. Tänne. Niin ladataas tää baby. Noin. Ihan vaan tarvittaessa play. No onpa hyödyllistä taas. I was hoping to interview you about your experiences on the station. You know, the limited medical resources, the mental health in demon space, that kind of thing. But look, Doctor, I've heard there was some kind of incident in the hospital recently. No one seems to know anything. Perhana! Perhana, eihän se alieni vaan ole täällä. I'm freelance, unbiased. I don't have any corporate affiliation. Would be a friend to you. Okei, elikkä siis näemmä siitä oli levinnyt se sana, että täällä oli käynyt täällä sairaalassa jotain jännää, mikä mitä luultavasti on se alienin synty. Ja joku ihme reporteri oli sitten ottanut yhteyttä, että hei, kyllä sä mulle voit kertoa, että mä en oo mitenkään, mä en tuomitse, mä oon hyvä äijä. Voit kertoa mulle kaiken ja mä sitten teen sitä artikkelia ja saadaan kunnon skandaali aikaa, kun kirjoitan siitä iltapaskaa kunnon artikkelin. Joo, kyllä. Noni. Se on lukossa tuo ovi. Miten täältä pääsee pois? Mä en voi varmaan... joo, hyvä. Takaisin ei voi mennä, selvä. Tossa on tikkaat. En ajatellut, että niistä voisi kiivetä, koska ne on ihan liekeissä. Polttaa varmaan nimittäin ihan vitusti. Kiipee vaan, kiipee vaan. Okei. Okay.
mäkiin mee. Jaksaa, jaksaa. Ai ai ai. Tuu, ihan paras kun et nyt putoo, okei? Okay? Ihan kuule shitsäkki tulos, mä sytytän tällasen, näin. Toivottavasti päästään oikeeseen osoitteeseen tästä. Ah, no niin, missä me ollaan? Kanavissa, hyvä. Ei, mut voin tehdä sellasen, koska hähää! Okei, tänne se ja... Ja... Oh, yeah! Oh my god! Mis mä oon? Voinko mä ottaa tän? En. Okei, päästäänkö me tästä takas sinne? Hee! Siksan synthetics. Oh god! Se on täynnä robotteja. Aivan sata varmasti täynnä robotteja. Jaa, Instagramissa hot bitches tykkää mun kuvista. Nice. Get all the pussy. Try not to drown in it, faggot. Return to Taylor with medical supplies. Okei, onks se ihan tässä lähellä? No ei tietenkään ole. Mitä mä luulin? Jep. Pien tauko, pienen tauon nyt. No niin. Itse asiassa sessiota on kyllä sen verran jo kertynyt, että mä taidankin lopetella seuraavassa savepointissa. Alternate elevator. Onks tänne kuollut joku? Ei kun on vaan kaapelit. Mä katsot, siinä on joku tyyppi ihan solmussa, mutta onkin vaan johtoja ja sun muita kivoja putkia. Onks vaikka craftailla mitään? Noisemaker, sen mä haluan tehdä. Joo, noin. Flashbangia en voi, pipebombia en voi, medkittiäkään ei voi. Tätä stun buttonia niin pitää päästä käyttämään kyllä. Flare 2. No on mulla kyllä pattereet. Joo, mulla niitä sen verran, että mä kehtaan tätä käyttää. Ja nyt täällä seikkailee joku jossakin. Hetkinen. Hyi, ettei vaan samoissa venteissä munkaan, se olisi paha. There's a piece missing. I need to fix that. Find a compression cylinder to repair the elevator. No niin, tämä selvä, mutta... Ihmisiä! No niin! Jep, no. Me puretaan meidän raivoa noihin jätkiin ensi sessiossa. Toivottavasti tykkäsitte. Mä en pitänyt sitä alusta ihan vaan siksi, koska mulla kesti ikuisuus päästä pois, mutta sitten vaan niinku shit hit the fan. Ja erityisesti toi paljastus, että niitä alieneita on enemmän kuin yksi. Se on paha. Koska se meinaa, että niitä voi myöhemmin olla vastassakin enemmän kuin yksi. Oh shit. Morjes!